Blogin pitäminenhän on juttu näinä aikoina, mutta jotenkin mua kuitenkin sävähdytti, että joku saa kirjoitettua näin paljon sekä suomeksi että englanniksi tekstiä, kuvia, mielenkiintoista asiaa yhdestä ainokaisesta aiheesta. No okei, aihe on kyllä hyvin laaja. Nimittäin James Bondista suomalaiset Mika Hyrynen ja Pirita Maunula, niin he ovat innokkaita matkailijoita ja sitten innokkaita James Bond-faneja. Ja jos sä googletat 007 Travelers, niin sieltä tulee sitten tää blogi. Ja sinne hän sitten kirjoittaa ja pistää kuvia ja kertoo kokemuksiaan, kun he kiertävät maailmaa James Bond-elokuvien ja kirjojen tapahtumapaikoilla, fiilistelemässä kaikissa niissä maisemissa, missä on kuvattu ja missä mikäkin kohtaus on tapahtunut ja missä on Sean Connerit, Roger Mooret, Daniel Craigit ja mitä näitä kaikkia Bondeja nyt onkaan, niin pyörineet. Ja nyt sitten mulla osui silmään, että ensi vuonna olisi tarjolla ihan kelle tahansa tämmönen reissu James Bond-elokuvan hengessä Sveitsiin, sinne Alpeille, missä on kuvattu James Bond-elokuvaa. Tämä on semmoinen teemamatka. Ja totta kai siellä on Pirita ja Mika sitten mukana asiantuntijoina ja selostamassa, mitä tapahtuu. Sen verran jotenkin hauskalla tavalla kierrolta ja mielenkiintoiselta tämä vaikutti, että minähän otan ton 4 ruusun poplauleja vapaapäivän ja Calvin Harrisin Summerin jälkeen niin pariskuntaan yhteyttä. 007travelers.blogspot.fi. Sieltä löytyy matkakertomuksia ihania pitkin poikin maailmaa James Bond-kohteissa tai niin kuin jalanjäljillä, missä James Bondkin on pyörinyt. Pirita ja Mika, kumpi se oli 5 vuotta sitten, joka niin kuin toi tavallaan sen James Bondin intohimoksi tähän teidän toimintaan ja suhteeseen? Se vaan kävi ilmi jo ihan alkuvaiheessa seurustelua, että molemmat fanittaa. Se vaan ilmeni keskusteluista ja elokuvista. Molemmat oli varmaan Bond-faneja jo ennen tapaamista, että kyllä on lähtenyt jo sieltä nuoruudesta ja lapsuudesta. Niin, eli Bondi vähän toi teidät niin yhteen tai liimasi teidät yhteen. Te pidätte myös tämmöistä Suomen ensimmäistä ja ainoa Bond-blogia netissä, mutta nyt te olette sitten lähdössä ensi vuonna niin tonne Sveitsin Alpeille James Bondin jalanjäljille. Hänen majesteettinsa salaisessa palveluksessa on toi leffa. Tämä on lomalinja järjestävä matka. Hän järjestää tämmöisiä teemamatkoja, missä on aina asiantuntijat mukana. Ja te olette tietenkin tämän Bond-matkan asiantuntijoina. Mitäs aiotte siellä esitellä? Me ollaan käyty siellä nyt 2 kertaa ja paikkahan on todella upea. Että näytetään tämän elokuvan paikkoja ja käydään siellä Piz Gloria ravintolassa, mikä on tämmöinen pyörivä ravintola siellä 3 kilsassa. Ja Skyline Walkilla käydään. Myöskin James Bond -rinkkikoulua on sitten luvassa tuolla Piz Glorialla ja siellä on myöskin tämmöinen maailman ensimmäinen 007 Walk of Fame, johon tutustutaan myös sitten tämän ryhmän kanssa. Hei, silloin kun toi ensimmäinen 007 Walk of Fame siellä avattiin, niin teidäthän kutsuttiin sinne VIP-vieraiksi. Mistä kautta tommonen kutsu tuli? Se tuli sieltä Silthornin johtajalta itseltään. Että hän oli lukenut meidän blogia ja tykkäsi näkemästään. Me oltiin käyty jo vuotta aikaisemmin siellä ihastelemassa, kun siellä on tämä Bondverse 007 myös. Me ollaan esitelty sitä blogissa niin, ja tuotu esille sitä, niin hän on sen huomannut ja hän sitten kutsui sinne, että siellä oli toki muitakin eri maiden Bond-blokkareita paikalla. Nyt kun Pirita ja Mika, te olette Suomen ainokaisen Bond-blogin pitäjiä ja kirjoittajia, niin pakko kysyä se kysymys, että kuka se on se oikea Bond teidän mielestä? No, oma suosikkini on Brosnan, mutta vaikea sanoa, onko hän ainoa oikea. No mä tykkään näistä kaikista eri näyttelyistä. Kaikki tulkitsevat tätä hahmoa omalla tavallaan ja kuitenkin se on toi James Bondin hahmo, mitä mä oon aina itse fanittanut, että on sitten on leffassa tai kirjassa, niin nämä on tämän hahmon tulkitsijoita nämä näyttelijät ja kaikki tekee sen kyllä omalla tavalla oikein hienosti. Niin, paitsi että nyt kun ajatellaan esimerkiksi Daniel Craigia, niin mun mielestä Bondi on mennyt nyt vähän semmoiseen kylmempään, ei ilkeämpään, mutta semmoiseen kylmempään suuntaan, kun ennen vanhaan oli semmoinen veijari hösseles.
on tainnut palata juurilleen ja lähinnä sitä kirjan Bondia vastaavaksi vai mitä mukaan. Joo, kyllä ihan samaa mieltä, että ihan mielenkiintoista nähdä aina, miten tämä Bondin hahmo heijastaa varmaan niin kuin maailman sen hetkistä kuvaa, että ehkä nyt jotenkin tällä hetkellä tämmöinen kylmähermoinen, kylmäverinen Bond on se, mitä yleisökin odottaa. Welcome, James. It's been a long time. And finally, here we are.